Täällä minun kanavalla on nyt pyörinyt meidän viime syksynä kuvaama Road Trip Pohjoiseen videosarja. Kiitos paljon teille kaikille, ketkä olette katsonut noita jaksoja ja peukuttanut ja kommentoinut. Mä ajattelin kuvata nyt vielä tähän sarjan lopuksi tämmöisen koostevideon autolla Norjaan matkaamisesta. Me etittiin silloin ennen meidän matkaa tietoa autoilusta, etenkin Lofoteille ja Pohjois-Norjaan, mutta sitä löytyi loppujen lopuksi aika vähän. Et oli muutamat tosi hyvät blogipostaukset, mutta sen lisäksi me sitten tukeuduttiin aika paljon tähän Autoliiton Autolla Norjaan opasvihkoseen. Me tehtiin siis matkailuautomatka Suomen ja Pohjois-Ruotsin läpi Pohjois-Norjan Lofoteille. Ja sieltä sitten Tromssan kautta tultiin takaisin Kilpisjärvelle ja sieltä ajeltiin sitten takaisin Etelä-Suomeen. Meidän matka kesti 2,5 viikkoa, 17 päivää. Tuo 2,5 viikkoa oli just sopiva aika tuolle retkelle. Et meillä ei ollut kovinkaan montaa tosi pahaa ajopäivää, että me päästiin ajelemaan aika pikkupätkissä ja lähinnä meidän kiire ja hoppu johtui siitä, että me haluttiin tutkia niin monia paikkoja ja käydä niin monessa paikassa. Kilometrejä meillä kertyi yli 4000 ja ajotunteja olisiko ollut joku yli 70. Ja tää oli siis meidän ensimmäinen matkailuautomatka ikinä. Meidän matka alkoi elokuun loppupuolella ja kesti syyskuun puoliväliin ja se oli kyllä ajankohdaltaan tosi hyvä valinta, että siellä oli Lofoteilla esimerkiksi jo turistikausi hiljentynyt ja saatiin ajella suht rauhassa ja parkkipaikat oli ihan tyhjiä ja siellä olisi varmaan kesällä paljon ruuhkaisemmat kadut, että toi oli tosi hyvä ajankohta. Et jos on mahdollisuus valita itse matkan ajankohta, niin toi oli kyllä just sopiva. Meillä oli Lofoteet valittuna paikkoja, joissa halutaan käydä ja vierailla ja sit oikeastaan sen pohjalta vaan katsottiin se menoreitti siinä Pohjois-Ruotsin läpi, että mistä pääsee parhaiten sinne Lofoteille suuntaamaan ja siihen matkan varrelle sattuu sopivasti Abiskon kansallispuisto ja sitä kyllä suosittelen. Se oli just sopivasti siinä matkan varrella ja oli ehdottomasti käymisen arvoinen. Lofotien jälkeen me haluttiin sitten piipahtaa Tromssassa ja sitten sieltä kautta palattiin Suomen Lappiin. Meillä oli siis lähtökohtana tehdä mahdollisimman edullinen reissu, että me tehtiin kaikki ruuat pääosin itse ja nukuttiin puskaparkeissa ja suurin menoerä oli oikeastaan polttoainekulut. Et meidän polttoaineet tuli maksamaan semmoisen 600-700 euroa. Me oltiin ensin ajateltu, että me yritetään välttää Norjan puolella tankkaamista, mutta kyllä se loppujen lopuksi ajautui sit siihen, että siellä oli niin harvoin niitä bensa-asemia, että oli pakko aina sitten tankata, kun näki bensa-aseman. Norjassa me käytiin 2 kertaa ulkona syömässä ja silloinkin oikeastaan piti mennä siihen ravintolaan, mikä oli auki, koska turistikausi oli jo päättynyt eikä ollut hirveästi valinnan varaa. Toisessa niistä oli kyllä aika turistihinnat, mutta toinen oli yllättävän edullinen. Et vaikka Norjaa pidetään kalliina maana, niin me kyllä selvittiin suhteellisen edullisesti. Leirintäalueelle me päädyttiin 2 kertaa, ekan kerran Ruotsissa ja toisen kerran Norjassa. Ja silloinkin tarpeiden pakosta, että haluttiin päästä lataamaan kameran akkuja tai tyhjentämään vessaa ja täyttämään puhdasta vettä, niin sitten koettiin niissä paikoissa parhaaksi jäädä sinne leirintäalueelle yöksi. Ruotsin Björklidenin leirintäalue oli aika hintava. Norjan leirintäalue oli taas paljon edullisempi. Suomessa me yövyttiin 1 yö ABC-matkaparkissa ja sekin oli kätevä tapa saada nopeasti ja helposti kameran akkuja ladattua yön aikana. Ruotsissa ja Norjassa oli merkattu tienviitoilla kemikaalisen vessan tyhjennyspaikkoja ja veden täyttöpaikkoja ja ne oli kyllä kiva. Et siinä säästyi aikaa, kun pystyi vaan pongailemaan ajon aikana, että missä niitä mahdollisuuksia on. Mutta Suomen puolelle me menikin paljon enemmän aikaa niiden palveluiden etsimiseen, kun täällä niitä ei ole kovin selkeästi merkattu ja me oltiin vielä niin noviiseja. Sitten me yritettiin etukäteen etsiä tietoa myös noista Norjan tunneli- ja tiemaksuista. Ja sitten siellä ajon aikana huomattiin, että tunnelimaksuja ei ollut tuolla meidän ajamalla reitillä ollenkaan. Ainoastaan yhdessä kohdassa oli tiemaksu paikka ja sekin toimi niin, että lasku tulee kotiin sitten rekisterinumeron perusteella, mutta meille sitä laskua ei ole vieläkään tullut, vaikka on mennyt jo puoli vuotta. Norjan teitten mutkaisuus pelotti minua tosi paljon etukäteen, koska mulla tulee tosi helposti matkapahoinvointi, mutta mulla oli mukana semmoiset apteekin matkapahoinvointiranneke-jutut, niin ne oli kyllä tosi hyvät, että niiden avulla ja sitten sen avulla, että itse toimin Norjan osuudella kuskina, niin
pystyi sitten hyvin kuitenkin ajelemaan, vaikka ne olikin mutkaisia teitä. Ja ne tiet oli etenkin Lofoten-osuudella tosi kapeita, että pääosin siellä oli niinku semmoinen yhden auton levyinen kaista ja sitten siellä oli aina semmoisia ohitus- ja kohtauspaikkoja, joihin sitten aina toinen väisti toista. Ja ne paikalliset väisti kyllä tosi hyvin matkailuautoa aina, että päästiin tosi hyvin vaan ajelemaan eteenpäin. Ja sitten monet sillat oli semmoisia, että siellä oli liikennevalot ja aina sitten vuorotellen toisesta suunnasta pääsi aina autot ajamaan. Lofotella oli kyllä tosi hyvin kaikkia parkkipaikkoja ja levähdyspaikkoja rantojen tuntumassa ja muualla. Mutta suurimmaksi osaksi ne oli tarkoitettu lyhytaikaisiin pysähdyksiin, mutta ainakin nyt turistikauden ulkopuolella siellä pystyi hyvin sitten viettämään myös öitä. En tiedä sitten kesä-heinäkuussa, että minkälainen ruuhka siellä on, mutta jos suuntaa loppukesästä ja syksystä sinne, niin siellä pystyy kyllä hyvin viettämään öitä parkkipaikoilla. Ja meillä oli kyllä tosi turvallinen olo, että ei pelottanut minään yönä nukkua siellä puskaparkeissa. Ja onhan se nyt upea herätä semmoiseen maisemaan, kun näkyy hieno ranta ja vuoria siinä. Muutamin rannoilla ja parkkipaikoilla oli semmoisia parkkimaksujuttuja, että siellä oli postilaatikossa lappuja, joihin olisi kirjoitettu sitten tuloaika ja mihin asti meinaa olla ja sitten rahat tiputettu semmoiseen laatikkoon. Mutta me ei tiedetty, että kuinka hyvin ne on sitten käytössä, niin me ei nähty ainakaan, että kukaan niihin maksoi, niin mekään ei sitten nyt maksettu, mutta kesäaikaa kannattaa varautua myös niihin. Mutta ehdottomasti suosittelen kaikille tuommoista roadtrippiä tuonne pohjoiseen päin ja Lofoteille. Jos haluaa lähteä Lofoteille, niin suosittelen roadtrippiä siellä, että joko sit ajaa täältä asti sinne tai sit lentää sinne ja vuokraa auton, mutta parhaiten niitä paikkoja pääsee kyllä tutkimaan omatoimisesti autoillen. Jos teillä tulee mitään kysymyksiä Lofoteista tai matkailuautoilusta Norjassa tai mitään, niin laittakaa tonne alle vaan kysymyksiä, niin me voidaan sitten vastailla niihin. Toivottavasti tästä videosta oli teille jollekin hyötyä. Ja kertokaa ihmeessä, jos teistä joku on käynyt Lofoteilla tai menossa sinne vaikka ensi kesänä.